Hyvää huomenta. Tänään on maanantai ja ensimmäinen lomapäivä. En tiedä kuuluuko, mutta ulkona on ainakin kauhea kaatosade. Se nyt ei oikeastaan haittaa tässä vaiheessa, kun ollaan sisätiloissa, mutta voisihan se tietysti aurinkokin paistaa. Tässä on tapahtunut tämmönen pieni fasiliteettimuutos, eli rakentelin tämmöisen pöydän. Tai en mä runkoa rakentanut, mutta tein tämän pöytälevyn tähän. Niin saa vähän jotain semmoista enemmän tilaa tähän. Tuohon varmaan levyt ja valot ja kaikkea semmoista sitten, mutta se nyt on tämmöinen sivuseikka. Tässä etualalla näkyy tää puolikkaan Mersun etupalkki. Olen saanut sen tohon pisteeseen, että noi jousat sieltä pois. Sitä varten olen rakentanut tämmöisen työkalun. Katsotaan sitä kohta lähemmin. Ja ideana on ottaa alatukivarsi irti tuolta etupalkista sillai hallitusti. Koska tonne ei minkään sortin jousipuristimia oikein mahdu. Tai en ruvennut niinku rakentelemaan semmoista ja tuhlaan niinku aikaa sen pähkäilyyn. Niin löysin netistä videon, kun joku brittiläinen kaveri teki semmoisen, tai silloin oli semmoinen työkalu, ja matkin siitä sitten, että kuinka se oikein menee, niin tein semmoisen työkalun sitten. Meitä oli semmoinen tiimi tekemässä, että kiitokset heillekin. Mutta katsotaan sitä lähemmin tossa kohta. Mietin vaan kaiken näköisiä työvaiheita, kun en ole semmoista aikaisemmin tietenkään käyttänyt, niin että mitä se vaatii tossa noin. Siirtelenkö vähän etupalkkia paremmin ja muuta. Koitin nostaa sen tuohon semmoiselle järkevälle työkorkeudelle, mutta en mitään varsinaista pukkia ruvennut sille rakentaa. Sehän olisi ollut aika kiva. Mutta tämmöisissä perustalliolosuhteissa se varmaan menee kyllä tossakin, että ehkä hiukan sitä voi siirtää. Mutta katsotaan tätä työkalua tarkemmin hetken päästä. No niin, tässä on tämä työkalun osat. 4 ohjuritankoa ja itse tämä sitten, jolla vapautetaan tämä menee tuosta läpi ja vastaa tänne ja sitten löysäämällä tai kiristämällä niin saadaan toi tukivarsi laskettua sitten alas, mutta parempi selonteko sitten, kun tämä on tässä paikallaan, niin, mutta tässä on nämä osat, mitä tähän tarvitaan. Ei tässä sen kummempaa oikeastaan ole. Mä rupean laittelemaan tätä paikalleen ja niin näkee sitten, että kuinka se siitä oikein lähtee. Joo, täällä on tosiaan nyt tämä tilanne, että jouduin kääntämään tätä palkkia, että pääsen noihin alakerran pultteihin käsiksi. Täällä on varmaan 100 vuoden massat, niin eihän sinne mitään avainta sovi. Eli laitan ton työkalun tuohon ensin tietysti ristikkäin, eli otan tämän täältä ja sitten tuon sisemmän, tai ton ulomman oikeastaan. Ja laitan työkalun siihen ja otan sitten noin
2 seuraavaa ja käännellään sitten palkkia taas johonkin asentoon. No niin, tämä olisi tähän viritetty nyt sitten. Eli tästä kun rupeaa helppaamaan, niin tuo alatukivarsi lähtee alaspäin. Näin on suunnitelma. Enkä mä nyt näe, miksi se ei toimisi. Totta kai se toimii, kun se on itse tehty. Että luotto on kova. Ja toki jos englantilainen kaveri on tämmöisen tehnyt ja saanut toimia, niin kyllä suomalainenkin sen sitten laittaa toimimaan. Ei tässä sen kummempaa. Pikkasen jouduin tätä mun hienoa pukkiani tässä vahvistaa, muuten tää keikku niin pahasti. Muutenhan ei niin kuin mitään kummallista pitäisi olla. Ehkä hiukan siirrän vielä, että toi tukivarsi pääsee sillain mukavasti tästä laskeutuun, ettei tarvi kesken kaiken ruveta siirtelemään sitten niin. Se on aina tommoset niin työn keskeytykset on vähän niin haastavia. Aletaas kohta veilailemaan. Joo. Semmoinen huomio tässä tuli, että tämä on melko tarkka tästä tämän palikan paikasta, että toi kierretangot pysyy suorassa ja alatukivarsi laskeutuu niin kuin suoraan. Koska tämä on vino, niin mulla oli hiukan ylempänä tää lähellä tätä moottorin kumityynyä, että täytyy niin kuin naputella, niin tämä toimii niin kuin ihan kätevästi, kun vähän antaa tämmöistä ohjausta tälle. Niin ei tässä, tää toimii aika kivasti. Tämähän on itse asiassa todella hauskaa. Kattokaa nyt, tää sujuu kuin vettä vaan. Englantilaiskaveri, mitä sitä videoa kattoin, niin sillä saattoi olla hiukan lyhyemmät nämä kierretangot, mutta koska en tiedä, niin varasin 0,5 metrin pätkät, niin koska tuolla jousessa on aikamoinen jännitys, niin mitä vähän netistä vakoilin, niin paljon saa olla varaa tässä hommassa, että se laskeutuu sillain niin kuin tarpeeksi löysälle, tai niin löysälle tietysti kamat kun vaan menee, että saa nämä himmelit sitten myöskin turvallisesti pois tässä. Tää on hauskaa hommaa. Näin. Tää alkaisi olla niin kuin löysällä. Tää heiluu ihan täältä, kun tukivartta ottaa kiinni, niin eipä tässä sen kummempaa. Tää on nyt löysällä ja vielä hiukan kun löysää, niin lähtee kaikki himmelit sitten turvallisesti pois. Huomionarvosta on se, että unohdin varmaan sanoakin, että tämä iso kierretanko M16 on mulla käytössä, niin rasvaa siihen. Että jos sen alkaa kiinni, niin silloin joutuu käyttämään näitä 4, mitkä on tässä tapauksessa pelkästään ohjureina, niin niilläkin toki saa sen löysättyä, mutta on työläämpi huomattavasti, joutuu vaihtamaan paikkaa useasti. Tämä oli hyvinkin toimiva työkalu, ei pahaa sanottavaa. Ehkä
pieni muutosjuttu tähän moottorin kumityynyyn ja tämän työkalun väliin joku, mikä pitää sen. Siihen voisi vaikka hitsata semmoisen 2-30 millisen palikan, että se vastaa tuohon kumityynyyn, niin se pitää tämän paremmin oikeassa paikassa. Mutta ei ole välttämätön. Tämä toimii tälläinkin aivan mainiosti. Tässä ei varmaan ole sen ihmeempää muuta kuin sitten irrotella tästä työkaluja. Sitten pääsee purkaan tukivarret ja jouset ja muut. Tekee vähän listaa, että mitkä menee uusittavaksi. Sitten opiskelee vähän, että miten tämä himmeli oikein kasataan sitten uudestaan. Tarkoitan tätä etupalkkia, en tätä, tämä jo osaa. Tämmönen. Sitten vaan toista puolta ja putsailee ja siitä eteenpäin. Siitähän nyt en ole täysin varma, että laitanko tämän sitten paikalleen vai säästänkö jotain myöhempää käyttötarkoitusta varten, mutta kuitenkin tämä on hyödyllinen käydä läpi. Onpa sitten varalla ainakin. Joo. Toivottavasti tästä oli jollekin apua. Sitähän nyt ei voi tästä niin kuin varmaksi sanoa, että pystyykö tätä käyttämään, kun moottori ja palkki on autossa paikallaan. Tämä on aika pitkä. Kuitenkin, niin alaspäinhän varmaan on mahdollista, mutta kuinka moottorin vieressä on sitten tilaa, siihen en osaa vielä vastata. Mutta se varmaan helpottaa, että nyt pystyy katsomaan ton mitan, paljonko tukivarren täytyy laskea, että sen pystyy purkamaan atomeiksi. Katsotaanpas oikein rullamitalla. Tämä sanoo seuraavaa. Nämä on nyt löysällä, niin täällä on vähän vajaa 200 milliä. Eli varmaankin semmoinen 300 milliset kierretangot riittäisi, niin se olisi mahdollista. Karkea arvio tämmöinen. Sen verran tarvitsisi varata tilaa. Että tässä on niinku hiukan semmoista pelivaraa enemmänkin. Mutta tämmönen. Nyt ei kun pientä evästä vatsaa ja sitten jotain jatkotoimenpiteitä.